Kirjailija, elokuvaohjaaja ja poliitikko Jörn Donner on kuollut. Donner kuoli pitkäaikaiseen sairauteen sairaalassa Helsingissä. Hän oli 86-vuotias. Jörn Donner oli persona, joka ei jättänyt ketään kylmäksi. Donner kohdutti Suomea ja suomalaisia tasaisin väliajoin jo 60-luvulta lähtien, ja hänestä tuli kestojulkis ja kysytty keskustelija, joka ei mielipiteitään peitellyt. Mutta hyvä tuonnekin. Minä en ymmärrä tätä moralisointia tämmöisistä asioista. Jos pitää erotiikasta, niin sitä täytyy harrastaa ja katsoa. Ja jos ei pidä siitä, niin menee kirkkoon. En halua olla mikään muuttumaton jääkimpale, Jörn Donner on todennut, ja häntä luonnehtivat osuvasti termit kosmopoliitti ja kulttuurivaikuttaja, joka sukelsi sujuvasti taidekentästä toiseen. Rakastan sua. 70-luvun taitteessa Donner teki rohkeaksi luonnerittuja erottissävytteisiä elokuvia, joissa esiintyi myös näyttelijänä. Sittemmin hän voitti toistaiseksi ainoana suomalaisena Oscarin tuottamastaan Fanny ja Alexander-elokuvasta vuonna 1984. Viimeisen pitkän elokuvansa Armi elää hän ohjasi vuonna 2015. Donner teki myös useita palkittuja dokumentteja. Donnerin laaja kirjallinen tuotanto kattaa kymmeniä teoksia ja ulottuu tietokirjoista romaaneihin ja novellikokoelmiin. Finlandia-palkinnon hän sai romaanistaan Isä ja poika vuonna 1985. Hyvää iltaa ja tervetuloa seuraani. Donnerin asemasta Suomen kulttuuri- ja viihde-elämässä kertoo sekin, että häntä parodioitiin 90-luvulla ahkerasti TV-ohjelmissa. Politiikkaa niin sanotusti perseestä, mutta näinhän ei saisi sanoa, koska ei saa arvostella vallassa olijoita. Jörn Donner loi myös näyttävän poliittisen uran. Hän toimi kansanedustajana, Euroopan parlamentin jäsenenä sekä Suomen pääkonsulina Los Angelesissa. Kammolla katson omaa naamaani. Olenko elänyt liian kauan? Miksi kasvot ovat uurteita täynnä? Silti on eletty.